Siemensin E311 edustaa sitten noin putkiteknisistä laitteista varmaan niin kuin moderneinta suunnittelua, mitä mulla tässä on pyörinyt näitä laitteita. Ja tuskin sitä enää Euroopassa paljon sitä suunniteltiin ainakaan Venäjää lukuun ottamatta, niin sitten oltiin siirrytty transistorilaitteisiin ja tässähän on nyt sitten vähän mutkikkaamman olosia systeemejä muutenkin, kun täällä on paria termostaattiuunia täällä merkkivalosta voi päätellä, ja mä nyt päällekin saman tien tässä, ja kohta nähdään tässä nyt jo vähän valoa syttykin, ja sitten kun tässä on tällaista, miksikä sitä nyt voisi sanoa sitten puolisynteesiksi tätä hommaa, niin täällä palaa 100 kHz synk täällä lukee täällä alhaalla, niin sen valo sitten, ja eli se on nyt tähän oskillaattoriin lukittu. Tässä on portaaton säätö taajuudelle ja tälle karkealle säädölle, ja sieltä pitää sitten katsoa tuosta toi joko tuo merkkiviivan kohdalle tai sitten valon perusteella, kun se lukkiutuu, niin tuo valo jää palaamaan. Ja sitten tää on 100 kilon pätkinä, niin täältä sitten on numeronäyttönä tuossa sekä tuolla vielä pienempää jakoviivaa. Se tässä on alun perin hullua ollut, että näissä on kaikissa, niin kuin monissa muissakin Siemensin laitteissa, niin virtajohto on tullut tästä. Ja minä olen näihin muuttanut useampaan malliin sen tuolta takaseinästä ulos. Ja kattelin tuossa juuri jotain rannikkoradioasemia, jolla näitä on ollut käytössä, niin näkyy samaa tehdyn, että äärimmäisen epäkäytännöllinen tuoda kaikki karvat etuseinästä ulos. Mietin vaan sitä, että jos tässä olisi oikein näitä lisälaitteita ja kaikkia muitakin, niin melkoinen johtohässäkkä jossain, jos on enemmän laitteita, kun kaikki tulee täältä ulos. Samaten antenniliitäntä tuolla etulevyssä UHF-liittimellä. Ja pannaan tähän nyt tää kauhea hässäkkä, kun täytyy tehdä tämmöisiä virityksiä, kun ne itellä noita UHF-liittimiä on, ja nää rupes loppumaan nää pikkuhiljaa nää erilaiset adapteritkin, niin saadaan tänne vähän signaalia. Ja se sen näkee, että jos ei ole kulmaliitintä, niin muka epäkäytännöllinen. Tässä on tällainen juttu, että hankaloittaa huomattavasti käyttöä, kun tässä on tiellä näitä johtoja. Mikäs bandi me valitaan? Mennäänkö vähän korkeammin? Otettiin täältä. Täällä on tämmönen RF-piirien hieno säätö. Ikään kuin antennitrimmeri tai preselektori. Täältä löytyy sitten kaiken näköistä namikkaa, josta niin kuin yleensä ottaa kaikista turhino häiriön rajoitin, jolla saadaan säröä ääneen yleensä, jos ei mitään muuta. Ja pari turhaa kaistaleveyttä, ellei tuolla 1 kilon levyisellä saa sielläkin jotain tolkkua. Eli käytännössä tämä +/-3 on käyttökelpoisia DX-kuunteluun. Sehän tämän vastaanottimen oleellinen puute on, että ilman LF-konverteria taajuusalue alkaa vaan tuosta 1,5 megasta, jolloin keskiallosta jää oleellinen osa puuttumaan, ja se on negatiivista, mutta LF-konvertereita ei kovin paljon ollut tarjolla. Mutta tietysti lyhytältä pandeella sitten voi
käyttää ja tropiikkialueilla. Tässä on sitten lähetelajin valinta. Tuolla on kalibraatiokin. Täällä on sitten tämä erikoisempi juttu, tämä synkronisointi, eli täällä on, se on pois päältä, jolloin toi häippäs kyllä kulmattomiin, kun se on varmaan ei ole kohdallaan. Ja tuossa on 100 kiloa synkronisointi ja kilohertsin synkronisointi. Mun täytyy nyt sanoa, että niin kauan aikaa on kulunut, kun te laitet on käyttänyt, että en niin kauheasti muista. Täällä on sitten, no tässä on kohinasalpa, jolla en tiedä käyttöä. Mitä en teekään muuten. Sitten alempi ja ylempi sivukaista. Kyllä se tuntuu olevan kohdallaan. Sellaista, kun tulee musiikki. Ainakin sinne päin. Tarkkaahan tämmöisellä tämä sääntö on. RF-keini. Ja täällä sitten tosiaan tämä varsin laaja bandikytkin, eli täällähän on nyt jaettu vaan viiteen alueeseen tää koko alue täältä 1,5 megasta 30 megaa. Ja tämä antenni trimmeri niin sanoakseni. Tässä on sitten maadotusliitin vielä tuolla ton antenniliettimen lisäksi. No mitäs siinä sen kummempia? Pannaan virrat poikki ja mennään laitteen sisälle. Tämän pitäisi täältä varmaan lähteä näineen ulos, että kun otetaan ruuvit auki. Ja olikohan nämä semmoiset, että nämä jäi tähän etulevyyn kiinni, kun en muista. Taitaa muuten jäädä. On ihan mukava, ettei katoa. Vähän on muuten räkkileveyttä sitten tämä laite, että tämän pystyy tästä asentamaan. Päinvastoin kuin tuo Rode Schwarzin EK07, joka oli sitä 55 senttiä, niin tämä on 18 tuumaa leveä. Kun tämä on tehty sekä englannin että saksankielisellä teksteillä, saksankieli ensimmäisellä. Ja tämä koominen juttu, että tässä on MHZ, MC kautta S ja KHZ, KC kautta S, niin eli näille jenkeille, jotka ei ymmärrä näiden hertsien, oi voi sen. No täältä tuntuisi liukuva ulos, katsotaan nyt sitä liukuu, kun tää kuinka pitkälle. Ja kuinka siisti värkki tässä oli kyseessä, kun ei ole mitään käsitystä. Tähän mennessä ei vaikuta ainakaan kauhean pahalta vielä. Saako täältä kynsilleen niin sanotusta, kun täällä ei ole vielä anodisähköt kerinnyt katoamaan. Mä saisin tän nyt aseteltua tämän vastaanottimen. Tää kotelo veisi mahdollisimman vähän tilaa. Mikäli mä nyt oikein katson, niin tässä on tuotu tuo antenniliitännän rinnakkaisversio tänne. Ihan asiallisella, kunnollisella PLC-liittimellä, joka on vielä ihan tollanen puristettavaa mallia oleva liitin, ettei ole mikään avoin tuolta takaa, niin tuotu tuolta täältä tämä kaapeli tänne. Ei siinä mitään. Ja tässä on yksi liitäntä. Onko tää nyt sitten
Onko tää nyt sitten kaiutin? Se olisi ollut vielä parempi, kun siellä olisi ollut takaisin se ihan suoraan kohdalla reikä, niin olisi ollut helpompi tuo. Kyllähän se sinne pystyisi tähtäämään tuonne takaseinään ja tekemään sen reijän tuohon koteloonkin. Mutta jos tää on räkkiasennuksessa, niin silloinhan se on ihan ok. Vastaanottimen putkethan on sillä tavalla hauskoja, että tässä on 3 tyyppiä vaan putkia käytössä. Ja täällä on muun muassa ECH81 useita kappaleita, mikä on sinänsä poikkeavaa muualla kuin normaaleissa yleisradiovastaanottimissa.